ylivoimapeli käyntiin ja siitä tulee Suomen maali! Sieltä täräyttää viivalta ja näin Jutila on avausmaalin tekijä. Se alkaa, tämä suutari nälkää, Suomi 1-0 johtoon. Ville Peltonen tuo kiekon yli viivan, jättää taakse Saku Koivulle ja Saku Koivu täräyttää ja kanadalaispelaajan jalasta kiekko pömpeliin ja 1-0 Suomelle. Vetävää Suomella 2-1 ylivoima hyökkäys, keskinen. Mitä tekee Essi? Essi laukaa se maaliin! Joo, me päästiin 2-0 johtoon ja ensimmäinen maali oli vähän harmittava, tuli meidän pienestä epäonnistumisesta ja en tiedä, mutta näytti ainakin siltä, että se olisi ollut pieni paitsiomaali, he pääsivät siitä 2-1 ja niin nyt tämä viimeinen, niin he olivat ylivoimamaali, että sille ei oikeastaan voinut mitään, mutta yksi erä jäljellä ja pitää lähteä taistelemaan ja meillä oli peli ihan täysin hallussa, että en mä usko, että jos saadaan oma peli purkamaan vaan, että tästä tulee voitto vielä. On täällä elämä raskasta työtä ja siinä harvemmin on onni hyötä. Sen tietää vain yksin suomalainen. Siellä vielä paikka ja keskinen harhauttelee. Ja siinä pelataan tilanne, josta Jere Lehtinen tekee maalin. Mutta liian myöhään tämä maali tulee. Ja Kanada menee olympiafinaaliin. Olisihan se komeata nähdä, kun pronssiset mitalit ripustetaan Suomen leijonamiehistön kaulaan. Nyt mennään tähän otteluun. Keskisen ketju on nyt tätä yrittämässä sieltä hyvin Niemiselle tilanne. Ja nyt on pallolla paikka ja siellä lepää. Se oli hienosti rakennettu kuvio. Näin se tapahtuu. Nieminen syöttää loistavasti ja Marko Palon pamauttaa alapesään. Ja 17.32 ja Suomi johtaa 1-0. Marko Palon toinen maali tässä turnauksessa. Nyt tuli se semmoinen terävä paikka, mitä Erkka juuri ehti toivoa. Koko tämä suomalaisketju, Keskinen, Palo, Nieminen, oli tilannetta järjestelemässä. Ja Mika Nieminen, hyvä syöttö Marko Palolle. Ja nyt tulee tarkka laukaus ja Ivannikov ei mahda mitään. Väkisin Hanna lyö kiekon sinne alueelle ja sitten pikkasen jäädään siinä kiinni. Viimeinen minuutti lähtee liikkeelle ja suomalaisten karvaus on korkealla. Maris kaivaa kiekon itselleen. Ei pääse heti syöttämään, sillä suomalaispelaaja leikkasi hyvin maalin edustalle Hämäläinen. Ja Strömberg. Ai kun pomppii ja pomppii maaliin! Siellä Ivannikov sekoilee oman maalinsa takana ja Alatalo on pelaaja, joka käy niistämässä laatan verkkoon. 19-16 ja Suomi johtaa 2-0. Puolelle ja näin venäläiset selviävät tästä pyörityksestä ja Suomi saa vielä kertaalleen yrittää. Saku näkee hyvin poikittain nousevan Strömbergin. Hän vetää päin heittäytyvää pelaajaa. Uusi paikka maalin eteen Ville Peltonen. Kiprusov on maalin edessä. Siellä on myöskin Saku Koivu ja sitten tulee Villen ratkaisu ja se on siellä. 30 tarkka aika. Ville pelaa tarkkaa peliä niin kuin koko Suomen joukkue ja näin vihdoin ja viimein tämän arvottoman mylläkän päätteeksi Ville Peltonen 3-0 Suomelle. Ja jälleen Suomi pääsee katkaisemaan. Hyvin Suomi painaa peli nyt Venäjän alueelle. Ja tähän toisen erän loppuun se maali vielä tekisi hyvää. Ja väkisin sitä kiekkoa kaivetaan. Strömberg virittää tykkinsä ja hirmuinen kuti. Ja siellä lepää jälleen. Ja Suomi johtaa 4-0. Suomen leijonat ottavat pronssia. Hyvä Suomen joukkue. Kokonaisuudessaan kaikki leijonat ansaitsevat suuren kiitoksen tästä turnauksesta. Loppuottelussa Ruotsi ja Kanada pelasivat tasan 2-2.
Kullan ratkaisemiseksi tarvittiin rangaistuslaukauksia. Mitä nyt tekee ruotsalaishyökkäjä pelaaja, kun hän ajaa Corey Hirschin vartioimalle maalille ja lurittaa maaliin. Hiukan siinä ehkä Forsbergilta kiekko karkasi harhautuksessa, mutta se karkasi hänen kannaltaan sopivasti ja menee ohi Corey Hirschin. Paul Carrier on se pelaaja, joka on nyt laitettu kaiken vartijaksi. Kovassa paikassa, koska todennäköisyys on enemmän epäonnistuu kuin onnistuu. Nyt on siis pakko onnistua. Ja Paul Carrier.